Siinähän se on toi videomoodi tähän puhelimen kameraan laittaa. Kuule, tiedätkö? Tänään siis minähän tykkään syksystä, kun illat hämärtyy ja kaikkea muuta ja näin. Mutta sitten syksyyn liittyy se sama, mikä kevääseenkin, eli jossain vaiheessa päivää aurinko paistaa kovin matalalta ja silleen ikävästi. Eli tässä muutamana päivänä en huomannut sen, kun on ollut tämmöisen aurinkoisen päivän, että en ole pessy siis ikkunoita kesällä. Parvekkeen lasit pesin, mutta näitä muita ikkunoita en. Ja ai jumaan kautta, kun kuule, kun aurinko tuli tuolta kuule silleen loivasti tuohon ja täältä katteli tälleen loivasti takaisin, niin aivan kauhealta näytti nuo ikkunat. Ei sillä niin muuten näytä, mutta heti kun sitten, kun ai. Niin tänään oli ihan pakko ottaa rätti ja pesuainetta ja käydä pikaseen läpi tuosta niin kuin parvekeen. No okei, näitä... Nämä pikkuikkunat täällä reunassa, nämä nyt jäi käymättä läpi, mutta iso ikkuna ja parvekkeen ave-ikkuna kävin läpi kaikki pinnat. Ja nyt ei häiritse mikään. Tosin nyt ei enää aurinkokaan paista, mutta ei häiritse silloin, kun aurinko paistaa. Tai no ainahan siellä jotakin on, mutta siis niin kuin huomattavasti vähemmän harmaa tätä plikkää, että ne on nyt, mitä ne oli vielä niin kuin päivämällä, kun aurinko paisteli. Täällä olisi myös nyt paketti. Mites me tämä nyt, me tarvitaan varmaan sakset tähän näin. Sakset. Ja sitten tarvitaanko me ihan teline vai mennäänkö me nyt silleen, että... Siinä hetken aikaa. Otetaan täältä. Paketti on siis tämän näköinen. Ja katso, miten tänne nyt pääsis niinku parhaiten. Sieltähän se aukeaa. Ja paketistahan löytyy tietenkin... Paketti. Kipukauppa. Mitähän täältä? Paperi. Otetaan paperit pois tieltä. No joo, se nyt täällä tietenkään näytä tässä oikein niinku oikein vielä hirveästi kerro, että mistä on kyse. Mutta siis kunhan täältä pussukasta kaivetaan. Ai niin, tässä tuli taas tämmönen hieno pussi. Vasemman käden sorminäppäryttä kaivata. Tää tuli siis, nää tuli tämmöisessä niinku, tämmöisessä, mikä tää nyt on? Tämmönen sportti, jumppa, kassi, pussi. Loppu kädistä, niinku pituus kesken kärki. Niin täällähän meillä nyt sit, kokokin pitäisi olla oikea, ja täältä tulee esiin. Joku jännittää. Kenkä. Minä muistaakseni, mä en nyt tiedä, olenko mä jossain yhteydessä videoilla maininnut, mutta siis tilasin tämmöiset mustat. Nämähän on nyt siis aivan vastaavat kuin mitä minulla on ne ruskeat, mitä me on käyttänyt. Esimerkiksi ne vilahtaa, kun tuossa Patvinsuolla kävin retkeilemässä tuossa syksymällä. Tuolta jostakin löytyy video siihen, jos haluat mennä katsomaan, siellä niistä kengistäkin on puhetta. Niin nyt on sitten mustat. Ja näiden mustien tarkoitus on sitten se, että nämä tulee tämmöiseen arkikäyttöön. Kun tuolla sitissä liikkuu ihminen, niin pitää olla tyylikkään näköinen. Niin ne ruskeet jää nyt sitten tommoseen niinku ulkoilu- ja retkeilykäyttöön, ja nämä... Tämä on pahvi täällä sisällä. Pahvi osasta poistaa. Nämä mustat tulee nyt sitten arkikäyttöön. Nämä on tämmöiset nyt sitten niinku arkikengät. Tälleen syys- ja kevätaikaan, ja sitten jos suinkin vain pakkanen antaa myöten, niin ihan talviaikaankin. Tännehän voi toki ostaa... Onko täällä joku? Mikäs täällä on? Täällä on tämmönen pohja. Eihän mulla ole niissä. Ei mulla kai niissä ruskeissa tullut tämmöstä niinku, koska siis näähän taitaa olla, onkohan näitä niinku sitten 2.0-versiot niistä, että silloin kun me tilasin ne ruskeet, niin ne oli vielä sitä vanhempaa mallia. Onkohan nähnyt sitten niinku jotenkin uudempaa. Mutta täällä tuli tämmönen pikkainen pohjallinenkin näköjään mukana. Tääkin varmaan saattaa vähän auttaa siihen, että
kun ilmat oikein viilenee, niin tässä ettei niin kuin heti tule jalkapohjasta tuota läpi tota, niin, kylmä ilma maasta, mutta tota, niin, saa nähdä. Niin olin sanomassa, että tännehän voisitte toki ostaa tota, niin, jonkun pienen ohuen lämpöä lisäävän pohjallisen tuonne alle ehkä. Kun olin nämä tilannut tuossa noin 3 viikkoa sitten, niin tota, varmaan viikko sen jälkeen, niin sitten tämän samaisen kipukaupan, olisiko sitten Instassa tai jossakin, tai nettisivuilla, tai missä sitten nähnytkään, tai olisiko siellä jopa posti tullut, niin tota, näistä samaisista kengistä, niin he julkaisivat semmoisen talviversion, missä on sitten vähän ilmeisesti tässä, niin kuin, tässä semmoista pientä tota, niin, vuorta, ja varmaan täällä sisälläkin, olisiko siellä sitten joku pohjallinenkin ollut, ehkä niin kuin enemmän vielä pohjallinen kuin mitä tämä nyt tässä on. Sen vähän ehkä harmitti, että sitten ei ole ehtinyt nämä jo tilata, mutta toisaalta uskon, että näilläkin nyt talvella varmaan pärjää suht mukavasti sitten, kunhan vaan tota, niin, sukkaa laittaa ja ehkä vähän lisäpohjallista tuonne miettii. Nämähän on siis tällaiset niin kuin paljasjalka, nämähän siis niin kuin kääntyy ja vääntyy ihan, niin kuin, ihan mutkalle menee tästä, miten vaan niin kuin lystää tästä näin. Eli mukautuvat jalkaan. Näillä oli vielä, tota, silloin kun me tilasin, niin tota, niillä oli tämmöinen tota, roosanauhakampanja oli menossa silloin heilläkin siellä. Ja tota, kaupan päällisiksi, tai siis ilmeisesti tästä meni varmaan, niin kuin, me en nyt muista tuliko lisähintaa, mutta väkisin nämä siinä mukana kuitenkin oli, mutta he varmaan niin kuin lahjoittaa sitten sitä myyntihinnasta. Ja sitä normin myyntihinnasta niin meni muutama euro niin kuin roosanauhakampanjaan. Ja sitten sai mukana tällaiset nauhat. Roosat kengän nauhat. Minä en kyllä nyt varmaan näitä käyttöön ota ensinnäkin ihan jo sen takia, että tota, niin, vaihdo kameraa, että nämä on pyöreät. Pyöreät kengännauhahan on aina vähän semmoinen, tota, niin, semmoinen herkemmin aukeava kuin tällainen lattana, mikä näissä on. Tämä pysyy paljon paremmin kiinni. Eli jos niin kuin esimerkiksi jotain niin kuin urheilukenkiä tai retkeilykenkiä tai vaelluskenkiä tai jotakin miettii, niin aina kannattaa ehkä ottaa semmoiset, joissa on, tota, niin, tai sitten vaihtaa semmoiset nauhat kenkään, jonka siis nauhan profiili ei ole tämmöinen siis pyöreä, koska nämä herkemmin lähtee aukeamaan solmusta aina. Mutta että näin, nyt on täällä ihmisellä popot, ja nämä tulee nyt sitten ihan arkikäyttöön, ja sitten katsotaan, että miltä tuntuu, ja talven mittaan voi vaikka tässä vähän pitää tuommoista niin kuin päivitystä pistää sitten tänne sinullekin päin, että onko näillä tarjennut pakkasessa. Näin. Jäämme jännityksellä odottamaan.